Päivää. Päivää. Minä haluaisin ostaa levy. Jaha. Niin oliko se joku tietty levy? Kyllä. Minä kuulisin eilen radiosta. Aha. Mikähän se nimi on? Minä en muista. No kukahan siinä esiintyy? Minä en muista sitäkään. Minä kuulin sen eilen radiosta. No voisitteko te laulaa vähän sen alkua? Minä? Ja... Juu, hetkinen. Se meni jotenkin näin, että... Eiku... Anteeksi, voisinko kuulla sen uudestaan? Juu, kyllä. Hetkinen. Eiku... Hetkinen. Olikohan se tämä?